Hyvät Lähiradion kuuntelijat, tervetuloa keskustelemaan tänään työhyvinvoinnista Kirjoon ohjelmassa. Työhyvinvointi käsitteenä on monitahoinen, täten sen määritelmien kirjo on laajaa. Sitä voidaan ymmärtää eri näkökulmista ja perspektiivistä, kuten yksilön ja työyhteisön tasot. Työhyvinvointi lisää tuottavuutta ja työn laatua. Se vaikuttaa ennen kaikkea työntekijöiden elämään ja panostaminen työhyvinvointiin pidentää työuriakin. Työn sujuminen nykyisessä maailmassa ei enää ole itsestään selvää ja se vaatii omia edellytyksiään. Työhyvinvointi seuraavaan lähteen mukaan työhyvinvointi, uudistuksia ja hyviä käytäntöjä tarkoittaa turvallista, terveellistä, tuottavaa työtä, jota ammattitaitoiset työntekijät ja työyhteisöt tekevät hyvin johdetussa organisaatiossa. Työntekijät ja työyhteisöt kokevat työnsä mielekkääksi ja palkitsevaksi, ja heidän mielestään työ tukee heidän elämänhallintaansa. Työterveyslaitoksen määritelmän mukaan työhyvinvointi tarkoittaa, että työ on mielekkästä ja sujuvaa turvallisessa, tervettä edistävässä sekä työuraa tukevassa työympäristössä ja työyhteisössä. Voidaan sanoa, että hyvinvoinnin toteutuminen työssä ja elämässä heijastuu sekä yksilön että yhteiskunnan hyvinvointiin. Se ei ole mikään erillinen osa ihmisen elämää. Esimerkkinä opettajien hyvinvointi heijastuu oppilaisiin tai sairaanhoitajien ja lääkärien hyvinvointi heijastuu potilaisiin. Toisin sanoen työtä tekevien hyvinvointi tai pahoinvointi näkyy työn ja palvelun laadussa ja vihdoin eri tavalla ilmenee yhteiskunnan arjessa. Työhyvinvointiin panostaminen ei ole ilmaista, mutta sen huomiotta jättäminen tulee kalliimmaksi. Miriam Atias, monimuotoisuutta edistävä työhyvinvointihankkeen projektipäällikkö Helsingin henkilöstökeskuksen maahanmuutto-osastolta, tervetuloa kirjoon. Kiitos, Asis. Aloitetaan keskusteluamme kysymyksellä, kuka sinä olet? Kerro hieman itsestäsi kuuntelijoille. Okei. Mä oon siis tällä hetkellä Helsingin kaupungin työntekijä ja vedän siellä hanketta tosiaankin nimeltä työhyvinvointia toimivasta monimuotoisuudesta. Mä väitän, että jos monimuotoisuus on niin kuin hyväksytty asiatila, eli jos erilaisuutta arvostetaan ja jokaisen työpanosta kunnioitetaan, niin se tuo hyvinvointia kaikille. Mutta ehkä mä oon päätynyt tekemään tätä tehtävää aika pitkän polun kautta, eli mä oon kasvatustieteilijä ja sosiologi ja tarkkailut vähän yhteiskuntaa laajemminkin niin kuin näiden aiheiden parissa. Olet projektipäällikkö tai toiminut projektipäällikkona. Mitkä ovat yleensä projektipäällikkön tehtävät? Lähinnä tarkoitan päällikköön kuuluvia tehtäviä. Tämä projektin tarkoituksena on ollut niin kuin tuottaa kaupungille tällainen työhyvinvointia edistävä käytäntö, jota mä oon nyt tämän vuoden ajan tehnyt. Eli mä tein tällaisen projektisuunnitelman, jossa mä listasin asioita, jotka ei suju, ja sitten ehdotuksia siitä, että miten näitä asioita kannattaisi hoitaa. Eli mä suunnittelin sen itse ja nyt olen vuoden ajan testaillut tosiaankin tätä työpaikkasovittelua menetelmänä tällaisten monimuotoisten, monietnisten työyhteisön konfliktien hoitamiseen. Jos yleisesti kysytään, onko projektiin onnistuminen tai epäonnistuminen päällikkön vastuulla, miten vastaa tähän kysymykseen? On tietenkin. Sehän tietenkin riippuu siitä, että mistä tarpeesta me ollaan lähdetty tekemään tätä projektia. Onko se ollut todellinen tarve, vastaako projekti niihin niin kuin
arkipäivän tilanteisiin, mitkä ihmiset kokee hankalaksi, tuleeko siitä hyötyä ylipäätänsäkin. Eli joo, kyllä se on mun vastuulla. Mitä asioita projektin johtamisessa tulee ottaa huomioon? Mä luulen, että pitää kuunnella aika hyvin, että mistä ihmiset puhuu ja mitä ihmiset tarvitsee. Ja tietenkin, kun yhä enemmän kehittämistyötäkin tehdään projektien varassa, niin sitten siinä on aina riski, että se projekti saa ikään kuin henkilöllisyyden, eli aletaan puhumaan, että projekti tekee sitä ja tätä, ja projekti sitten tekee sitä ja tätä. Mä oon yrittänyt olla kuulolla ja pysyä niin kuin tosi paljon ihmisten parissa ja kysyä heiltä, että mitä tarvitte, ja vastata aina siihen. Kuten me tiedetään tässä maailmassa ja yhteiskunnassa, projektit ovat erilaisia, mutta eivät ole ikuisia. Täten he kohtaavat erilaisia haasteita, kuten muutoksia ja riskiä projektissa, yhteiskunnassa tai rahoitukseen epäonnistuminen. Kyllähän niin projekti on aina määräaikainen, ja nyt mitä mä oon tässä vuodessa tehnyt, niin mulla oli todellakin tämä tuote, eli työpaikkasovittelu ja muutenkin tällaiset koulutukset liittyen monimuotoisuuteen, joita mä testasin, ja sitten kysyin ihmisiltä, että onko ollut vaikuttavuutta ja onko ollut hyötyä. Ja nyt projektin päättyessä tämän vuoden lopussa, niin mulla on sitten jättää kaupungin käyttöön ja hyödynnettäväksi tiettyjä tuotteita, joiden käyttöä mä suosittelen, koska ne mun mielestä on toiminut työhyvinvointia lisäävinä. Projektin johtamisen voisi jakaa kolmeen osa-alueeseen, strategiseen, taktiseen ja operatiiviseen johtamiseen. Mikä näistä on vaikeinta? Mikä olisi vaikeinta? Se on varmaan niin kuin pitää niitä kaikkia kolmea tasoa niin kuin yhdessä. Ja olla siellä, missä tarvitaan, samalla niin kuin toteuttaa sitä projektin strategiaa ja olla läsnä. Vaikea kysymys. Vaikeita kysymyksiä on olemassa. Kysymyksiä. Hyvät kirjon kuuntelijat, meillä on studiossa Miriam Atias, projektipäällikkö Helsingistä. Puhumme tässä työhyvinvoinnista ja mainitun projektin tarkoituksesta. Olen Aziz Sheikhani, kirjoon toimittaja. Maahanmuutto-osastolla käynnistui maaliskuussa 2013 toimivaa monimuotoisuutta edistävä työhyvinvointihanke, jonka tarkoituksena on kehittää kaupungin työntekijöiden monimuotoisuustietämystä ja sovittelutaitoja. Kerro omasta projektistasi. Milloin se käynnistyi ja missä vaiheessa se on nyt? No mä oon tehnyt vuoden nyt töitä tämän projektin parissa. Ja tällä on sellainen tarina, että mun tehtäviin kuului aiemmin tarjota eri virastoille ja kaupungin toimijoille räätälöityjä koulutuksia niin kuin maahanmuuttoon ja monimuotoisuuteen liittyen. Ja me haluttiin siis, että ihmiset saa sellaista koulutusta, mikä heitä hyödyttää arkipäivän työssä. Ja sitten vaan huomasin, että jos tarjoaa tällaista räätälöityä koulutusta, niin yleensä siihen tilanteeseen, mihin sitä koulutusta tarvitaan, liittyy joku ongelma, joka pitäisi ratkaista. Ja sitten mä aloin niin kun miettiä, että minkälainen tieto on itse asiassa tarpeen, kun ollaan tekemisissä nyt eri kulttuurien edustajien kanssa, eri etnisten ryhmien kanssa. Mitä tietoa me tarvitaan? Mä aloin perehtyä tuohon sovitteluun ja itse asiassa opin itsekin, että jos me tarkasteltaisikin monikulttuurisuutta tai monimuotoisuutta konfliktina itsessään, niin silloin sovittelutaidoista voi olla tosi paljon hyötyä niin kuin siinä, että pystyy elämään näiden asioiden kanssa. Eli mä väitän, että monikulttuurisuus itse asiassa on konflikti. Puhutaan asiasta enemmän, mutta kysyn, minkälaisilla resursseilla aloitti tämän tehtävän? Joo, eli sitten mä tosiaankin kirjoitin
niiden kokemusten perusteella, mitä mulla oli eri toimijoiden tarpeista, niin tämän hankkeen ja perehdyin siihen sovitteluun ja projektin resursseina oli siis mun oma työaika ja vähän tällaista toimintarahaa siihen päälle, jolla mä pystyin hankkimaan ulkopuolista koulutusta. Missä määrin omasta mielestäsi projektinne on suoriutunut annetuista tehtävistä ja onnistunut asetettujen tavoitteiden saavuttamisessa? No mun mielestä tämä onnistui hyvin ja jopa yli odotusten. Että sitten kun mä olin saanut tämän rahoituksen ja aloin sitten niin kuin tiedottamaan ihmisille, että tästä palvelulle on tarvetta, niin mä huomasin, että se vaatii hirveästi aikaa, että ihmiset niin kuin, ylipäätään myöntää ja sanoo ääneen, että meillä on täällä ristiriitoja, joita pitäisi ratkaista. Että se jotenkin koettiin häpeälliseksi vähän. Ikään kuin se konflikti olisi negatiivinen asia. Mutta nyt sitten 9 kuukautta myöhemmin, niin niitä konflikteja on alkanut ilmetä eri puolilla ja sovittelua ollaan päästy tekemään. Ja tavallaan sitten mä huomasin, että kun monet asiat, jotka liittyy sitten eri kulttuurin edustajiin, etnisyyteen, kulttuurieroihin, ne koetaan jotenkin niin kuin etnisinä ongelmina, niin sitten kun ne ratkaistaan, niin kyseessä ei olekaan ollenkaan mikään etninen ongelma. Mä en ole vielä nähnyt oikea etnistä ongelmaa. Eli kun ihmisiä auttaa vähän ratkaisemaan ne niin kuin ongelmansa ja ristiriitansa, niin siinä avautuu hyvin paljon erilaisia asioita. Eli kyllä mä niin kuin suosittelen, että varsinkin kun on tällainen monimuotoinen työyhteisö tai on monimuotoisuutta asiakaskunnassa, koska erilaisuuden kanssa tilanteisiin liittyy aina vähän sellainen stereotyyppinen ajattelu, ja siinä aina pelataan tulkinnoilla, mitäs tämä ihminen kulttuurinsa takia ajattelee, tai me odotetaan, me tavataan niin kuin erilaisia ihmisiä, me kuvitellaan, että me voidaan tietää, että mitkä on heidän tarpeet, niin kyllä mä sit suosittelen näitä menetelmiä käyttöön jatkossakin. Mitä yksinkertaisesti työhyvinvointi tarkoittaa sinulle? Se tarkoittaa työssä viihtymistä, se tarkoittaa työrauhaa, hyvää työilmapiiriä, selkeitä rakenteita, selkeitä perustehtävää, sitä, että ihmiset voi hyvin työpaikalla. Sitä myös, että ihmisillä on mahdollisuus, yhtäläinen mahdollisuus kaikilla edetä työuralla tai saada vaihtelevia työtehtäviä. Miten suomalaisessa työelämässä erilaisuutta käsitellään, millä tavalla lähestytään tätä asiaa? Mä en osaa puhua kuin ehkä niiden tapausten perusteella, mitä mä oon itse käsitellyt tänä vuonna. Mä en usko, että on yhtä tapaa käsitellä erilaisuutta tai niin kuin yhtä tapaa, miten näitä asioita ollaan, mutta ihan pikkusen yleistäen, niin sitä ehkä pelätään vähän. Sitä tulkitaan paljon ja siitä puhutaan vähän. Että on tällaisia niin sanottuja kortteja, mitä me mielellään käytetään. On rasistikortti, on kulttuurikortti, on ikäkortti. Ne on vähän sellaisia niin kuin aiheita, mitä me heitetään pöytään, kun me ei haluta käydä keskustelua enemmän. Ja mä oon sitten yrittänyt haastaa ihmisiä siihen, että he vähän pohtis pidemmälle niitä asioita tai kysyis silloin, kun tulee joku sellainen selitys, joka vaikuttaa lopulliselta, niin esittäisi vielä yhden kysymyksen. Mitä tarkoitat? Miksi ajattelet näin? Tällaisia avoimia kysymyksiä, koska muuten me niinku rajataan itsemme johonkin lokeroon. Minä puhun nyt tästä näin, koska olen nainen. Sitten sä et enää pysty sanoa siihen mitään. Kuinka käytännössä monimuotoisuustietämys vaikuttaa työntekijöiden hyvinvointiin? Mun mielestä se monimuotoisuustietämys, mitä mä oon yrittänyt edistää, niin on niin kuin ymmärrystä ensinnäkin itsestä. Tulee vähän tietoiseksi siitä, että mistä se oma
oma näkemys asioihin muodostuu? Mistä se oma maailmankuva on peräisin? Millaiset on nämä sosiaaliset normit, joita mä kannatan? Miksi mä kannatan niitä? Mistä ne on niin kuin peräisin? Ja sitten ymmärrystä ehkä siitä, että mun näkökulma on vain yksi ja toisella on sitten myöskin oma näkökulma. Ja niin, ymmärrystä lisää, että ei niin kuin anna asioille yksinkertaisia merkityksiä. Se johtaa siihen, että kun uskaltaa olla oma itsensä, ymmärtää paremmin toisia, niin mä väitän, että se tuo sitä hyvinvointia, kun ei tarvitse puristaa liikaa mailaa tai jännittää. Millä tavalla suomalainen koulutusjärjestelmä on investoinut monimuotoisuustietämyksen lisääntymiseen? En mä oikein tiedä. Onko suomalaisessa koulutusjärjestelmässä tilaa tällaiselle keskustelulle, että kun puhutaan erilaisuudesta, erilaisuuden ymmärtämisestä ja hyväksymisestä, miten käsitellään kouluissa niitä asioita, koska on tärkeää, kun pienenä me opitaan, millä tavalla osaamme tai voimme käyttäytyä isona yhteiskunnassa. Mä en pysty hirveästi puhumaan koulujärjestelmässä, kun mä en ollut koulussa pitkään aikaa, mutta ihan niin kuin ylipäätään se, mitä sitten aikuiset kokee usein tarvitsevansa pystyäkseen tulla toimeen niin kuin eri kulttuurin edustajan kanssa, on kulttuuritietämys. Ja mä luulen, että silloin 90-luvulla, kun meille alettiin opettaa kansainvälisyyskasvatusta ja kulttuurisensitiivisyyttä, niin meitä vähän peloteltiin piloille, että ikään kuin tieto eri kulttuureista auttaisi meitä kohtaamaan toisia ihmisiä. Et mä luulen, että sellaista on aika paljon, että niin kuin kuitataan tällainen erilaisuus ja monimuotoisuus niin kuin sellaisella jollain kulttuuritiedolla tai joku kulttuurin juhlistamisella, monikulttuurisuuden juhlistamisella. Mä en usko, että se hirveästi auttaa sitten siinä jokapäiväisessä vuorovaikutuksessa ihmisiä. Mä aina sanonkin, että vaikka ne kulttuuriset stereotypiat olisi myönteisiä, niin ne silti estää ihmisiä kohtaamasta toisiaan, koska ne rajoittaa sen ihmisen tietyn kulttuurin edustajaksi tiettyyn rooliin aina. Miten mediaa sun mielestä on suhtautunut tähän asiaan ja tuonut suomalaisten keskuuteen tämä keskustelu? Kyllähän mä usein luen juttuja, jotka suututtaa mua, että ne on aika ehkä yksipuolisia. Sitten mä ymmärsin jossain vaiheessa, että tavallaan sen, kenellä on sanottavaa, pitää se sanoa ja toimittajatkin tekee juttuja omista niin kuin omien verkostojensa kautta, eli saavat juttuaiheensa omien verkostojen kautta. Jos väestöryhmien välillä ei ole vuorovaikutusta, ei ole kontakteja eri vähemmistöjen edustajiin tai eri kieliryhmien edustajiin, niin silloin ei myöskään nämä vähemmistöedustajat tule koskaan edustettua niin kuin normaali elämän jutuissa. Eli sitten jutut, missä tulee edustettua, on jotenkin ongelmalähtöisiä. Media on kiinnostunut yleensä negatiivisista asioista. Jos lähestyy media erilaisuutta tästä näkökulmasta, negatiivisesta perspektiivistä, sillä on tärkeä asema negatiivisessa mielessä yhteiskunnassa. Et sitten tietenkin, kun se sit luo sanojen käyttö ja kaikki, niin kun luo sitä todellisuutta ja luo sitä, miten ihminen havaitsee asiat. Jos miettii jotain maahanmuuttaja otsikoita. Ihan hyvä esimerkki oli sellainen hirveä ryöpytys, jonka kohteeksi mun tuttava joutui, että kun nämä maahanmuuttajat siellä nahkasohviaan esittelevät mediassa. Ja mä mietin, että mistähän tämäkin stereotypia on nyt lähtenyt. Mutta se olikin sitten itse asiassa semmoinen Suomen Kuvalehden juttu, jossa haastateltiin siis yksinhuoltajaa, joka kasvatti yksin. Mä en muista, oliko se 5 vai 6 lasta. Ja se kuva oli otettu hänen kotoaan. Hän istui omalla sohvallaan, joka oli ehkä nahkainen. Ja mä mietin, miten me niinku irrotetaan asia yhteyksistä. Että se, miten asioista puhutaan, miksi se, että onko se sitten aina
myöskään jos joku tietyn värinen ihminen vaikka tekee jotain, niin pitääkö sitä kutsua maahanmuuttajan tekemiseksi? Ja sitten jos tapahtuu just jotain positiivista tai yllättävää, niin silloin käytetään vähemmän sitä maahanmuuttajasanaa. Mun mielestä esimerkiksi maahanmuuttajasana on kyllä niin kulunut ja käytetty ja mitään sanomaton, että sitä kannattaisi välttää. Sanalla on voimaa. Joo. Sanathan luo sen todellisuuden, missä me ollaan ja tekee asioista normaaleja tai ei. Sitten tämä yksi sana mihin törmää myös usein, että tämä rasisti. Vähän aikaa sitten oli niinku ihan yleisesti tuomittua olla rasisti. Ja meidän aiheen parissa työskentelevät ihmiset niinku törmäs usein tällaisiin ajatuksiin, että en ole rasisti, mutta ajattelen näin. Ja sitten nämä rasistiset ajatukset esitettiin kritiikkinä. Mutta nyt ihan viime aikoina, kun mä oon pyörinyt tuolla ihmisten parissa tosi paljon, niin mä oon kuullut, että nyt nuoret, parikymppiset ihmiset, ne saattaa sanoa, että olen rasisti. Et mikä sen sanan merkityksessä on muuttunut tai mikä ajassa on muuttunut, jos yhtäkkiä se onkin hyväksyttävää? Onko se muoti? Mä luulen, että se on vähän muoti. Ja kyllähän se niin on, että jos tällainen tietynlainen puhetapa on hyväksytty, niin se laajenee. Siitä tulee niin kuin vähemmän huolestuttavaa. Mutta en mä silti usko, että ihmiset on niin kuin pitkälle miettinyt sitä. Että sitten jos mulle sanotaan, että mä oon rasisti, jos on vaikka maahanmuuttaja, taustainen työkaveri, joka ärsyttää, ja sitten se ihminen, toinen osapuoli kertoo mulle, että mä oon rasisti, mutta ei se nyt liity tähän asiaan, niin sitten mä kysyn, että mitä se sulle tarkoittaa se rasismi? Jos on tässä työkaverissa on yksi piirre, joka ärsyttää, niin onko se siis sellainen piirre, joka ajatteleksä, että se kuuluu hänen ihonväriinsä tai johonkin, vai onko se piirre, joka sua ärsyttää myös suomalaisessa työkaverissa. Ja sitten kun ihmiset miettii vähän pitkälle, niin sitten ne siis usein tajuaakin, että no okei, en mä ehkä sitten olekaan rasisti. Mä ajattelin, että mä oon rasisti, mutta en mä olekaan. No on hienoja hetkiä. Kun ihmistä kuuntelee, niin hän yleensä puhuu ja oivaltaakin asioita. Helsingin kaupunki on kouluttanut työyhteisösovittelijoita. Mihin tarkoitukseen sovittelijoita tarvitaan ja kuka ja missä tapauksessa voi käyttää? Työyhteisösovittelijathan tulee sovittelemaan konflikteja, joita esiintyy työyhteisössä. Niitä konfliktejahan esiintyy kaikkialla, missä ihmiset on tekemisissä toistensa kanssa. Ja sovittelu on sillä tavalla hyvä keino, että yleensähän tai jotenkin varsinkin tällaisessa niin kuin monimuotoisuuden kontekstissa, niin mä luulen, että ihmiset usein kokee vaikka jonkun erivärisen tai maahanmuuttajataustaisen tai vähemmistöön kuuluvan ihmisen käyttäytymisen ongelmana. Hän ei sopeudu tänne, hän ei ole kotoutunut tai hänen pitäisi oppia, että miten täällä hoidetaan asioita. Ja sitten tätä asiaa aletaan lähestyä niin kuin ongelmanratkaisun keinoin. Ongelmanratkaisussa on tärkeää määritellä se syy sille ongelmalle ja sitten sen jälkeen niin kuin poistaa se syy tai korjata se syy ja ongelma poistuu. Ja useinhan sitten onkin paljon niin kuin kaikenlaisia pelisääntöjä, mitä annetaan ihmisille, että näiden mukaan pitäisi toimia, että asiat sujuu hyvin. Mutta ne toimii aika harvoin. Pelisäännöt on hyviä ja tarpeellisia, mutta ne harvoin toimii ongelmanratkaisuna. Koska kaikki ongelmat, jotka tapahtuu ihmisten välillä, on konflikteja. Konfliktin ratkaisu perustuu vähän eri asiaan. Eli konflikti on jo sinänsä positiivinen asia, koska se edellyttää toisen tunnustamista. Sulla on se toinen osapuoli siinä sun vastassa, jonka kanssa sun pitää asioida, että tämä ongelma poistuu. Ja konfliktia lähtee ratkaisemaan sillä tavalla, että jokainen osapuoli kertoo oman kokemuksensa asiasta. Ja me aina kaikki me katsotaan sitä asiaa omasta näkökulmasta ja siksi meidän pitää päästä laajentamaan meidän näkökulmaa. Ja se näkökulman laajentaminen onnistuu sillä tavalla, että jokainen kertoo oman totuutensa asiasta. Asiastahan ei ole yhtä totuutta, kun on niin monta totuuksia kuin totuutta. On näkökulmia. Ja ihmiset kertoo oman kokemuksen ja omat tuntemukset asiasta. Ja tarkoituksena on päästä niin kuin pohtimaan sitä, että mitä tarpeita ihmisillä on. Koska meillähän kaikilla tarpeet on yhteisiä. Tunnereaktiot ja reaktiot saattaa poiketa toisistaan, mutta tarpeet on lopulta yhteisiä. Ja sitten kun ihmiset on vähän niin kuin saanut lisää ymmärrystä siitä asiasta, niin sitten voidaan lähteä sopimaan yhdessä. Eli se edellyttää
osallisuutta ja osallistumista kaikilta osapuolilta. Mutta se toimii yleensä paremmin kuin tuollainen ongelmanratkaisu. Koska kun ihminen tulee kuulluksi ja sitoutuu yleensä päätöksiin, yhdessä tehtyihin päätöksiin paremmin. Minkälaisia konflikteja yleensä tulee olemaan työpaikalla, työelämässä, tuon vuoden aikana, minkälaisiin haasteisiin olette joutuneet? No siis kiusaamiskokemuksia on erilaisia. Saattaa olla kiusaamiskokemus, missä molemmat osapuolet kokee, että toinen osapuoli kiusaa. On asioita, jotka ärsyttää. Sitten tällaisissa niin kuin monikansallisissa työpaikoissa sitten niin kuin on sellaisia niin kuin kieliongelmia. Koetaan, että ei ole yhteistä kieltä, jolla voidaan puhua. Siitä seuraa niin kuin hankaluuksia työntekoon. On sellaista niin kuin käyttäytymistä, mikä aiheuttaa häiriötä työpaikalla. Sitten on tällaisia niin kuin, no, jotain epämukavuutta, mitä ihmiset kokee yleensäkin. Ovatko he käytettävissä vain pääkaupungin seudulla vai muuallakin Suomessa? Sovittelijat, me koulutettiin tosiaan kaupungin käyttöön niitä, ja tämä menetelmänä, tämä työyhteisösovittelu on aika uusi menetelmä koko niin kuin valtakunnassa. Ja käytettävissä vain Helsingissä? Niitä on, sovittelijoita onko ja koulutetaan parhaillaan niin kuin vähän ympäriinsä. Yleensä he sitten toimii joko jonkun organisaation sisällä, tai sitten on myös tällaisia, jotka toimii niin kuin freelancereina tai yrittäjinä, joita voi käyttää vähän samaan tapaan kuin työohjaajat. Hyvät Lähiradion kuulijat, kuuntelette ohjelmaa nimeltään Kirjo. Tämänkertainen ohjelma kertoo työtä tekevien hyvinvoinnista ja monimuotoisuutta edistävästä työhankkeesta. Mirjam Atjas on vieraana ja kertoo lisää kyseisestä aiheesta. Tähän väliin otetaan musiikkia, jonka jälkeen jatkamme keskusteluamme Mirjamin kanssa. Hyvät kuuntelijat, kuuntelette Kirjo-ohjelmaa. Mirjam, työtä tekevien ihmisten positiivinen asenne on itse asiassa tärkeä tekijä, jota ei voi unohtua. Kuitenkin ihminen on sosiaalinen olento ja on vuorovaikutuksessa erilaisten tekijöiden kanssa. Miten on mahdollista lisätä ja ylläpitää työtä tekevien ihmisten positiivista asennetta? En mä tiedä, pitääkö pitää yllä positiivista asennetta. Mulla on vaikeuksia sen kanssa, koska jos on pakko pitää positiivista asennetta yllä, niin mitäs me tehdään sitten epäkohdille tai ongelmille? Mun mielestä sellainen asenne, mikä on hyvä ja jota kannattaa ylläpitää, on sellainen tutkiva asenne ja kuunteleva asenne. Että jos me ollaan valmiita kuuntelemaan toisia, ymmärtämään toisia paremmin, niin se yleensä helpottaa sitä työtä enemmän kuin sellainen positiivisuus. Mutta jotkut asiat ovat syvässä, eikä ole helppoa luopua vanhasta tavasta ja kulttuuriin pohjautuvasta ajatusmaailmasta. Mitä voi tehdä näiden asioiden kanssa? No mä luulen, että se ihminen, joka tulee kuulluksi, niin yleensä kuuntelee myös paremmin muita. Ja jos on tällaisia, mä en tiedä, mikä voisi olla vaikka asia, josta pitäisi luopua, mutta mä uskon, että jos asiasta voi puhua, niin sitten siitä voi myös vapautua. Jos on joku vaikka ajatellaan jotain haitallista perinnettä tai jotain sellaista ahistavaa kokemusta, niin yleensä me myös tykätään pitää kiinni niistä. Mutta jos ihmisillä olisi enemmän sellaista tutkivaa asennetta, kysyttäisiin, miksi sä ajattelet noin, miltä se susta tuntuu, mistä on kyse, niin sitten ehkä se veisi asioita eteenpäin. En mä näe muuta kuin, että me tarvitaan enemmän kommunikaatiota. Miksi on korostunut tässä yhteiskunnassa paljon? Tämä oma asenne on tärkeä ja sillä voi mennä pitkälle.
Niin, kyllähän usein ajatellaan, että ihmisen niin kuin työyhteisöönkin tai varmaan yhteiskuntaankin pitää sulautua siihen vallitsevaan tapaan. Ja se riippuu sun asenteesta, että osaatko sä sulautua tai sopeuduksä. Mutta ei kyseenalaisteta välttämättä sitä, että onko se tapa hyvä. Onko se sellainen, mistä pitää kiinni kynsin hampain. Mulla on yksi esimerkki sellaisesta työyhteisöstä, missä koettiin, että siinä oli niin kuin pari ulkomaalaista työntekijää ja koettiin, että heillä on vähän loukkaava tapa olla vuorovaikutuksessa. Että he sanoo niin suoraan ja niin kuin vähän töykeästi. Ja sitten kun me pureuduttiin siihen asiaan, että mitä se niin kuin on, niin tavallaan kävi ilmi, että okei, siinä työyhteisössä on tapana, että asioita ei sanota suoraan. Ja sitten kun asia alettiin korjaamaan, niin mietittiin, että no miten heille voisi sanoa, että ei ole kohteliasta niin kuin vaikka sanon niin suoraan, niin se saatetaan ottaa vähän töykeytenä. Ja sitten mä sanoin, että olisiko siinä mahdollisuus sitten ottaa sellaista vastuuta, että se ihminen, joka kokee loukkaantuneensa, joutuu sanomaan, että hei anteeksi, että toi tuntui vähän pahalta, toi loukkasi. Ja sitten tämä henkilö, jonka kanssa mä kävin keskustelua, se oli tämän työyhteisön esimies, hän sanoi, että niin toki, että me voidaan sanoa, että ei meidän kulttuurissa ole tapana sanoa niin suoraan. Ja sitten mä sanoin, no sitten vielä askel eteenpäin, niin jos ei tee siitä edes kulttuurikysymystä, vaan ottaa ihan henkilökohtaisesti sen vastuun, että musta tuntuu pahalta, kun sä sanot noin. Että sitten jos meillä on niin kuin 30% työntekijöistä ulkomaalaisia, muut on suomalaisia, me pidetään sitä vähemmistöä koko ajan ulkopuolella, jos me puhutaan siitä, että meidän kulttuurissa näin. Ja sitten se oli hänelle iso oivallus, että ei tarvitkaan kieltää ihmistä puhumasta suoraan, vaan tavallaan ottaa vastuu siitä loukkaantumisesta itse. Ja sitten kun tätä sovittelua, kyseistä sovittelua vietiin eteenpäin, niin itse asiassa kävikin ilmi, että koko työyhteisö kärsii sellaisesta epäluottamuksesta, joka johtuu itse asiassa siitä, kun asioita ei koskaan puhuta suoraan, vaan ne aina puidaan selän takana. Ja itse asiassa se oli se juttu, mistä työyhteisö halusi sitten lopulta eroon. Koska se oli niin kuin aika voimia viemään loppujen lopuksi kaikille. Työhyvinvointiin vaikuttaa myös työ- ja johtamiskulttuuri. Miltä se näyttää työ- ja johtamiskulttuuri Suomessa? Kaipaako se muutosta? Onko avoimuuden kulttuuri läsnä työelämässä? No, siis en taaskaan puhuisi suomalaisesta työkulttuurista, koska mä en tiedä, mikä se on se suomalainen työkulttuuri. Mulla oli yksi sovittelu, jossa koettiin just ongelmaksi, että kun meillä on niin eri kulttuurit ihmisten kanssa. Ja sitten kun me pureuduttiin niihin, että mikä se on se eri kulttuuri, niin siinä kävikin sitten ilmi, että kun ihmiset tulee niin eri työpaikoista. Että se oli tällainen hoitoalan paikka ja siellä oli ihmisiä, jotka tuli avopalveluista. Siellä oli avopalveluiden kulttuuri tai sairaalakulttuuri tai vammaistyön kulttuuri. Eli sekin on vähän niin kuin aina riippuu kontekstista, mistä puhutaan. Mutta kyllähän johtamisessa onkin jo tapahtunut muutosta, että johtajat on enemmän niin kuin kuuntelevia ja valmentavia. Ja johtajuudellahan on suuri merkitys siihen, että kuinka asioita käsitellään, että puututaanko konflikteihin. Saako asioista puhua, joutuuko niistä puhumaan, koska ei pidä luulla, että olisi vaan vaikka kiusaajia ja uhreja. Kyllä se puhuminen on kaikille vaikeaa, eikä uhritkaan aina välttämättä halu puhua ja niin kuin automaattisesti halu niin kuin siitä omasta asemastaan ulos. Et se on vaikeaa, mutta hiljaisuus hallitsee. Eräs toimittaja kirjoitti seuraavasti suomalaisesta johtamiskulttuurista. Suomen ja suomalaisten menestys monilla aloilla ei ole johtamiskulttuurin laadun seurausta. Se on suomalaisten työkulttuurin pohjautuva tekijä, jonka mukaan työtä tehdään kunnolla. Suomalainen johtamiskulttuuri ei siedä suoraa kritiikkiä ja johtajat eivät kestä heihin kohdistuvaa työntekijöiden kritisointia ääneen. Mitä sä oot mieltä tästä väitteestä?
Oon mä nähnyt vähän sellaistakin, mutta en mä tiedä, vallitseeko se kaikkialla. Ja sitten mä en tiedä, mitä toi, että menestys perustuu siihen, että tehdään töitä kunnolla. Niin mä en tiedä sitten, että missä se ei olisi niin. Että onko se, siis onko se vain suomalainen piirre? Suomalainen on ylpeä tästä kulttuurin piirteestä ja rehellisyydestä ja työnteosta. Kyllä. Ja ne on vahvoja arvoja meille. Ja sen takia onkin vaarana, että me ei tunnisteta, että myös muilla voi olla tällaisia ominaisuuksia kuin meillä itsellämme. Miten suomalainen työntekijä toimii, kun häntä ihmetyttää työnantajan tai toisen kulttuurin edustajan käytäntö? Mä oon huomannut, että hirveän helposti ei uskalleta kysyä. Että haetaan niitä just kulttuuriselityksiä, tai sitten ajatellaan, että koska tämä kuuluu kulttuuriin, niin tämä on tabu, tähän ei voi puuttua, tätä ei voi kysyä. Ja sitten sitä kulttuuriselitystä opitaan totta kai myös käyttämään hyväksi. Että jos mut aina nähdään mun kulttuuriedustaja, niin mä voin helposti ottaa vähän oikeudeksi myöhästyä esimerkiksi vähän. Ja sitten jotenkin ihmiset on niin totutettu siihen, että jos mun ei tarvitse viitata, että no, kuuluu kulttuuriin. Niin kuin, ihmiset ei hirveästi uskalla lähteä haastamaan toisiaan. Ovatko siirtolaisetkin suomalaistuneet ja hiljaa työpaikalla? En mä tiedä. Nyt sä asetat mulle tuollaisia ryhmään liittyviä kysymyksiä. Niissä työyhteisöissä, missä mä oon sovitellut tällaisia niin kuin monikulttuurisuudeksi nähtyjä ongelmia, niin siellä kyllä porukka on hajaantunut, että ei siellä ole niin kuin, että siirtolaisten mielestä on näin, suomalaisten mielestä on näin, vaan kyllä ne aika lailla hajautuu ne näkemykset. Ja kun kuuntelee kaikkia, niin yleensä on aina ne muutama äänekäs, jotka määrittää sen tilanteen tai määrittää sen ongelman, mistä puhutaan. Että vaikka jossain asiakaspalvelutilanteessa, että kyllä nämä tietyn maalaiset ihmiset ovat hankalia ja sitten muu työyhteisö on hiljaa. Mutta mä oon huomannut ja mä luulen, että se pätee myös vähän laajemminkin yhteiskunnassa, että sitten kun hiljaiset tai sellaiset ihmiset, joilta ei odoteta, ei ole totuttu, että he sanoo ääneen mielipiteitä, niin silloin kun he sanookin yhtäkkiä jonkun mielipiteen ääneen, niin sillä on tosi suuri vaikutus. Pitääkö paikkansa, että työntekijä ei halua tai syystä tai toisesta ei voi ääneen kritisoida johtajansa? Se varmaan vaihtelee. Paikasta toiseen ja ihmisestä toiseen. Niin. Totta kai. Ratkaiseeko hiljaisuus työtä tekevien ja johtajien välillä olevia ristiriitoja? No siis ei ole kyllä olemassa sellaista konfliktia, johon auttaisi se, että ei puhuta asiasta. Että ne asiat ratkeaa vain puhumalla. Mutta ehkä yleensä ollaan vähän hiljaa, vähän liian kauan. Myöskin siedetään aika paljon. Ja tuntuu, että on vähän niin kuin vallitsee sellainen, että pitääkin sietää aika paljon. Että sekin vähän kestää. Niin, pitää vähän kestää aika paljon. Että ei ole helppo esimerkiksi ilmaista, että mua loukkaa toi vitsailu. Mirjam Atias on Lähiradion studiossa ja keskustelee kirjon toimittajan kanssa omasta projektista ja sen toiminnasta Helsingistä. Miksi ihmiset eivät uskaltaudu kysyä, jos joku asia tai jonkun toimintaa ihmetyttää heitä? En tiedä, onko se sellainen naivuuden pelko tai pelätään, että mun pitäisi tietää, mutta jos mä en tiedä, niin onko se niin kuin riski itselle? Mä luulen, että siinä voi olla jotain tällaista. Ja sitten mä en tiedä, ollaanko me joskus vähän armottomia toisille, että sallitaanko me vajavaisuutta, kun meillä on käsitys itsestämme, että me ollaan niin kuin hyviä, me ollaan rehellisiä, me ollaan fiksuja. Niin entä jos tuleeko siitä vähän sellainen paine, että mun pitää olla. Ja uskallanko me sitten niin kuin sanoa ääneen, jos me ei tajua mistään mitään. Miten erilaiset kulttuurit kohtaavat toisiaan työelämässä? Niin kuin mä vähän aikaisemmin puhuin, niin mun mielestä on sellaisia kortteja, joita vilautellaan puolin ja toisi. Kulttuurikortti, en voi koska kulttuuri, hän ei voi koska kulttuuri. Kielitaitokortti on myös yksi. Mun mielestä on
tuntuu, että monenlaisia tilanteita ja ongelmia kulttuuristetaan vähän liian helposti. Ikään kuin ne kulttuurit kohtaisivat. Eihän se niin mene. Ihmisten pitäisi kohdata ja sitten pitäisi olla asioita, joista voi puhua. Mutta niin kuin hyvin usein, tai erässä paikassa oli sitten vaikka kielitaito-ongelma. Et meillä ongelmat johtuu siitä, että kaikilla ei ole riittävä kielitaito. Mutta sitten kun pureuduttiin tarkemmin siihen ongelmaan, niin mä en taaskaan löytänyt etnistä ongelmaa, vaan mä löysin sellaisen tilanteen, missä työpaikalla ei tiedonkulku toiminut. Joten se heijastui siihen, että heillä, joilla on heikompi kielitaito, niin ei niin kuin, että tavallaan se nähdään heidän ominaisuutena, vaikka se oli oikeastaan kaikille yhteinen ongelma. Jota, nämä on niin kuin myös mahtavia tällaisia niin kuin peilejä, minkä kautta päästään katsomaan niin kuin asioita, jotka oikeastaan helpottaa kaikkien oloa, kun ne on ratkaistu. Eräs suomalainen sanoi, kulttuurin voi piiloutua. Pitääkö paikkansa, meneekö näin tässä yhteiskunnassa? Totta kai. Ja kyllä me tiedetään, että sit meillä on, siis joo, ja sillä se on keino niinku tyrehdyttää se vuorovaikutus. Ja sit me tiedetään, jos on vähän eksoottinen nimi ja osaa vähän niinku pelata sen asian kanssa, niin sä oot silloin kiinnostava. Mut ei se vie sua kovinkaan pitkälle, jos sä aina niinku vain siinä pelkistät itse siihen yhteen rooliin. Koska ihmiset ehkä kiinnostuu susta, mut sit jos sä et ole niin kuin aidossa vuorovaikutuksessa, vaan jäät sen kulttuurin taakse piiloon, oli se sitten suomalainen kulttuuri tai ihan mikä vaan, niin silloin sä tuut sulkeneeksi itsesi johonkin lokeroon. Sä pääset tiettyyn pisteeseen asti eteenpäin, mutta sen jälkeen sä et enää pääse. Se on vähän, se voi myös olla suojautumiskeino puolin ja toisin. Kuinka suhtautuminen moninaisuuteen tai monikulttuurisuuteen ilmenee työssä ja arjessa? Yksi asia, mikä huolestuttaa, on se, että sellainen, mä luulen, että sellainen suvaitsemattomuus on lisääntynyt, tai niin kuin rasismi jopa, se on lisääntynyt. On okei sanoa tänä päivänä, että olen rasisti. Vähän aikaa sitten se ei vielä ollut okei. Ja sitten, koska ne on kuitenkin vähän semmoisia pelottavia aiheita, joita ei ihan niin kuin uskalla silleen niin kuin kaikkien kanssa keskustella, niin se on pahinta, jos sun niin kuin vaikka negatiivinen asenne niin jää käsittelemättä. Et ikään kuin sä et niin kuin esimerkiksi tiedosta, että mikä sua oikein ärsyttää. Ja sitäkin näkee jonkun verran, että kohdellaan ihmisiä eri tavalla alkuperän mukaan. Tai vaikka hoitotyössä tai kasvatustyössä kohdellaan lapsia eri tavalla heidän taustan mukaan. Että se voi olla hyvinkin tiedostamatonta. Että siksi mä niinku taistelen vähän näitä kulttuurikortteja ja rasistikortteja vastaan. Puhutaan hieman syrjinnästä. Ketkä kokevat enintään syrjintä työelämässä? Kantaväestön kuuluvat työntekijät tai siirtolaiset? Mikä tekee työntekijästä syrjäytyneen? Ikä, tausta, kielen osaamattomuus, uskonto, sukupuoli, ulkonäkö, kulttuuriset sävyt ja niin edelleen. Oliko se muutama vuosi sitten ilmestyi tällainen rekrytointisyrjintätutkimus Helsingin sosiaalitieteiden laitokselta, missä kävi ilmi, että esimerkiksi venäläisellä nimellä joutuu hakemaan 2 kertaa enemmän töitä kuin suomenkielisellä nimillä, jos osaaminen ja profiili on muuten ihan identtinen. Ja me tiedetään myös, kyllä me tiedetään, että vähemmistöt kokee syrjintää eri tilanteissa työhönotossa, mutta myös asumisessa ja palveluiden saamisessa ja muissa. Meillä on myös vähän etnistyvät työmarkkinat, missä on etniset hierarkiat. Me tiedetään, mille aloille työllistytään. Työvoimapula-aloille työllistyy myöskin sitten muunkieliset. Ja se onkin silleen hienoa seurata, kun vedotaan vaikka kielitaitoon, että tarvitaan, pitää olla täydellinen kielitaito, mutta sitten kun tulee työvoimapula, niin ei vaaditakaan enää täydellistä kielitaitoa, silloin alkaa kelvata muutkin. Mä väitän kuitenkin, että suurin osa syrjinnästä on tiedostamatonta. Mä en edes havaitse, että mä en paneudu yhtä tarkasti jonkun vaikka tietyn taustaisen henkilön työhakemukseen, kun mä paneudun suomenkielisen henkilön työhakemukseen.
Ja jos mä en tiedosta sitä mun omaa ennakkoluuloa, niin se on vaarallisinta. Missä määrin ja millä tavalla rasismi ilmenee suomalaisessa työelämässä? Rasismi tai syrjintä, niin se voi ilmetä siis ihan rekrytoinnissa, siinä eteneekö työhaastatteluun tai eteneekö siitä eteenpäin. Se voi ilmentyä, mille aloille on mahdollista työskennellä. Se voi ilmetä erään tuulikurjen tekeillä olevan tutkimuksen mukaan siinä, että mille aloille ihmisiä ohjataan ihan taustan perusteella. Se voi ilmetä siinä, edetäänkö työuralla samalla tavalla. Kyllähän esimerkiksi miesten ja naistenkin uralla etenemisessä on eroja. Eli mitkä tekijät vaikuttaa siihen, että toisia ohjataan enemmän eteenpäin kuin toisia. Toisia ehkä kuunnellaan enemmän kuin toisia. Ja toiset saavat enemmän mahdollisuuksia niin verrattuna toisiin. Ja jopa työtehtävien eriytyminen saattaa olla sitten tällaisilla aloilla, missä on vaikka paljon niin kuin, ei suomea tai ruotsia äidinkielenä puhuvia ihmisiä. Että sitten tavallaan ne työtehtävätkin eriytyy. Että sitten jos sulla ei ole ihan täydellinen kielitaito, niin sitten sua ei koskaan pyydetä kirjoittamaan muistiota tai raporttia. Ja sitten, koska sä et koskaan kirjoita, niin sun kielitaito ei koskaan kehitykään, jolloin sä jäät vähän jumiin. Ja sehän saattaa olla ihan viehättävä asema jonkin aikaa. Että pääsee vähän helpommalla, kun ei tarvi. Mutta se on sitten pidemmän päälle, niin siitä muodostuu kyllä vankila. Työnteko on tärkeää ja ulkolainen siirtolainen voi oppia kieleen vuorovaikutuksessa suomalaisten kanssa ja työ enintään voisi kotiuttaakin. Kielellähän on kielen oppimisessahan, oliko se noin 20% siihen oppimiseen vaikuttavista tekijöistä on kognitiivisia, eli se kuinka ihminen itse käsittelee tietoa ja omaksuu sitä. Yli puolet tekijöistä, niin kuin vaikuttavista tekijöistä on sosiaaliset tekijät, sosiaalinen ympäristö. Ja se asettaa ympäristölle aika ison mahdollisuuden tukea sitä kielitaidon kehittämistä. Kyllähän me tiedetään, kun me puhutaan itsekin vierasta kieltä, että jos se kuuntelija auttaa meitä, niin sitä kieltä on helpompi puhua. Samalla tavalla, jos meidän viestiä ei haluta ottaa vastaan, niin sehän tekee puhumisestakin hankalampaa. Sitten lisäksi pieni osa siitä oppimisesta on tietenkin myöskin identiteettityötä. Eli haluanko mä tämän kielen puhujaksi? Oma päätöskin on tärkeä. Monet kansalaiset, mukaan lukien tavalliset kansalaiset, kritisoivat sekä niin sanottu ammatillisia ihmisiä että erilaisia projekteja. Kritisointi on kohdistunut siihen, että projektien vaikutusmahdollisuus ja niiden työn tulos käytännössä on ollut suunnitelmiin verrattuna todella vähän. Esimerkiksi voidaan tuoda esille kotoutumiseen liittyvät projektit. Miksi projektit yleensä eivät tuota hyvää tulosta? Mistä on kyse ja mitkä tekijät ovat vaikuttaneet suunnitelmien epäonnistumiseen? Joskus toi projektijargon on tosi vahvaa, eli ne projektit ikään kuin muuttuu eläviksi henkilöiksi ja tekee itse päätöksiä ja tekee itse kehittämistyötä. Mä en tiedä, kuunnellaanko aina tarpeeksi todellakin niitä henkilöitä, joille tehdään. Ja jos ei kuunnella, niin silloin on vaikea tarjota tarpeiden mukaista toimintaa. Miten tästä eteenpäin? Kuinka voi parantaa työhyvinvointia, jotta yhteiskunta saavuttaisi tasapainon? Saavuttaako yhteiskunta tasapainon, jos työhyvinvointi edistyy? Mä luulen, että niin kuin mä sanoin, niin se mitä sitä on tietenkin asioita, joihin ei voi vaikuttaa. Meillä on isoja rakennemuutoksia, meillä on isoja haasteita. Et sitten, jos pystyy erottamaan sen, mihin pystyy vaikuttamaan ja mihin ei pysty vaikuttamaan ja vaikuttaa millä tavalla, et niin kun
tämä, mitä mä teen, niin liittyy aika paljon siihen ihmisten arkeen siellä työpaikalla. Että jos on kovat paineet ja on väsymystä, niin silloin ainakin voidaan helpottaa sitä arki on tärkeä. Vuorovaikutusta, mitä työpaikalla tapahtuu ja kuinka ihmiset siellä viihtyy. Mä uskon tällaisiin pikkuaskeliin. Hyvä kirjon vieras ja arvokkaat kuuntelijat. Ajan kanssa ei voi tehdä mitään ja se on rajallinen. Olemme hiljalleen lähestymässä tämänkertaisen kirjon ohjelmaa. Kirjon mukaan on aika tämän keskustelun päätteeksi kysyä vieraalta, mitkä seuraavat sanat merkitsevät. Syrjintä. No, ihmisen eriarvoiseen asemaan asettamista jonkun hänen taustaan liittyvän ominaisuuden takia. Ahvenanmaa. Mulla tulee ihana mielikuva sellaisesta aurinkoisesta päivästä saaristossa. En ole koskaan käynyt siellä asti. Mahla. Mulla tulee mieleen männyn runko, josta valuu pihkaa. Onko se sama asia? Matka. Matka. Senegal. Isä. Papi. Itsenäisyys. Itsemääräämisoikeus ja vastuu. Talvisota. Kylmä. Lumihanki. Tulviva vesi. Liikettä ja kevättä. Tarkoittaako Oulukin tulvivaa vettä? Mikä? Oulu. Oulu. Tarkoittaako se sitä? Niin kai. Oliko se Oula joesta? Kallio. Kiipeily. Ihminen. Mies ja nainen. Päätös. Voidaan pyörtää. Raha. Liikaa valtaa. Jyvä. Vehnä. Vankila. Ei vankila, vaan sovittelu. Tuhannen ja yhden yön tarinat. Scheherazaden valta. Mylly. Paras. Ennuste. Taikapallo. Ja etelä. Afrikka. Miriam Atias, kiitos kun pääsit kirjoon. Kiitos tästä hyvästä keskustelusta. Hyvät kuulijat, kiitän teitäkin kun seurasit tätä keskustelua ja ollaan taas äänessä ensi viikon keskiviikkona. Tämä ohjelma tulee uusintana perjantaina kello 11. Toivon rauhaa kaikille ja myös ennakolta hyvää itsenäisyyspäivää. Kiitos.